Vellu, oot sä huomannut? Mitä? Ikään kuin mun hamppupensaassa olisi vähemmän lehtiä kuin ennen. Niinkö? Onko? Mä voisin vaikka vannoa. Mutta eikös lehtipuutta aina syksyisin tee niin? Miten? Polta, pudota lehdet. No, ehkä mä vaan kuvittelen. Mikä toi on? Mikä? Ai tää on turkkilainen samovaari, löysin tän kirpparilla. Ihanaa. Mitäs noi on? Pornoleffoja. Ahaa. Joo, mä ajattelin tätä koristeita tänne keittiöön, mutta ei tää taida tänne sopia oikein. Ei tää tänne. Musta tuntuu, että tää sopii paljon paremmin tonne mun huoneeseen. Nähdään taas. Vellu! Mistä Antti pitää? Pornosta. Ei kun, Vellu! Mä tarkoitan, että tää on tietenkin täysin hypoteettista, mutta jos minä ja Antti esimerkiksi satuttaisiin ihan vaan katselemaan tänään telkkaria yhdessä, niin mitäkö Antti haluaisi katsella? Pornoa. Tai urheilua.